Tuomas kertoo meille vähän tietenkin tuotteista, eli minkälaista tuotetta talosta on matkan varrella tullut ja mitä on tänä päivänä tapahtuu. No joo, tuotteita on matkan varrella tietysti tullut hyvinkin paljon erilaisia ja meillä on tänä päivänä voisi sanoa, että meidän niin sanottu klassikkosarja, missä tuotteita löytyy edelleen, jolla on hyvin pitkä historia, 10 vuotta, ylikin 10 vuotta ja sitten toisaalta niin kuin pienpanimoiden tehtäviin kuuluu, niin tuoda uusia makuelämyksiä koko ajan. Eli se on sitten toisena puolena ja siellä erityisesti pyritään sitten tekemään enemmän tämän päivän, enemmän olutharrastajia kiinnostavia, vähän spesiaalimpia makuelämyksiä. Ja mitäkäs talosta on, mitä me esitellään tänään tai tutustutaan? No joo, tutustutaan. Mä ajattelin tässä nyt nostaa muutamia näitä meidän klassikkosarjan tuotteita, Dinkkeliä, Belgiaa, Exporteria, erityisesti ja sitten täältä vähän spesiaalimmalta puolelta meidän New England Pale Aleä ja Souri puolta, mitä on myöskin tässä matkan varrella ruvettu tekemään. Aloitetaanko vaikka tuosta Sourista? Sehän nyt on hip ja pop tänä päivänä. No joo, kyllä. Aloitetaan vaan Sourista. Eli tosiaan niin me on tässä nyt toista vuotta tehty tuotekehityspuolta tuossa Souri-puolen kanssa, koska se on selkeästi noussut isoksi jutuksi ja hyvin kiinnostava alue myös oluentekijälle, koska nyt puhutaan ihan eri makumaailmoista kuin perinteisissä. Se perinteinen klassinen olut makumaailma. Ja meillä on tosiaan nyt ensimmäinen isompaan levitykseen saatu sauri on tämä Onecordin kuningatar sauri, mikä on kuningatar Maria seoksella maustettu, eli mustikkaa, vadelmaa ja mansikkaa löytyy mukana. Eli sauri eli hapan olut on hapatettu ensin ja sitten tosiaan loppuvaiheessa prosessia sitten käymisen ja kypsytyksen aikana maustettu sitten vadelmalla, mustikalla, mansikalla. Saatu sinne sitten marjaisia sävyjä mukaan. Eli tämähän kuulostaa täysin Suomelta. No kyllä. Meillä tietysti Malmgoodissa niin tämä peruslähtökohta on se, että pyritään aina lähtemään liikkeelle niistä raaka-aineista, mitä mahdollisimman läheltä löytyy. Ja oman pellon viljathan meillä on ollut pitkään. Nämä vanhat perinneviljat, speltti, emmervehnä, muut vehnälajikkeet, ruista, kauraa käytetty. Tässä Kuningatar Sourissa on vehnää omilta pelloilta vähän mukana. Ja marjat tietysti, kotimaisia marjoja tietysti mielellään käytetään, mutta ei haluta toisaalta rajoittua siihen, että kyllä kaiken näköisiä hedelmiä ynnä muitakin tässä matkan varrella on kokeiltu ja tullaan kokeilemaan. Eli maku edellä. Ja mikäs me nostetaan seuraavaksi tässä kansan tietoisuuteen? No jatketaan tällä meidän niin sanottu spesiaalisarjan tuotteella. Meillä on täällä myöskin vähän tämmöistä uudempaa virtausta edustava New England Pale Ale, eli menee tuonne neipa-suuntaan tyyliltänsä, eli hyvin vahvasti aromihumaloitu olut, jossa katkerohumalointi on hiukan kevyemmässä roolissa, eli pehmeyttä, pyöreyttä, myöskin emmervehnää käytetään siinä myöskin mukana tuomassa vähän pyöreyttä, täyteläisyyttä. Ja hyvin trooppisen hedelmäisesti aromihumaloitu tuote. Tämä on tuossa Helsinki Beer Festivaalillakin pärjäsi tuossa. Kultamitalin sai omassa sarjassaan tuossa juuri kisassa. Et ollaan hyvin iloisia, että tuote on saanut myös kisoissa huomiota. Joukosta löytyy vihreä etiketti, jossa lukee Apple Cider, eli siideriäkin lähtee talosta ulos. Joo, kyllä meillä on, että meillä on vakituotannossa on pullotuotteessa tämä yksi apple cider kuiva omenasiideri, myöskin hyvin pitkän linjan tuote meillä ollut ja erityisesti tässä lähialueella plus ravintolapuolella on erittäin merkittävässä roolissa meidän tuotepaletissa. Exporter alkaa olla jo legendaarinen, palkittu. No joo, kyllä näin voisi sanoa, että Exporterilla on tosiaan hyvin pitkä historia ja palkittu viimeisimpänä viime vuonna World Beer Awardsissa, sai kultaa omassa sarjassaan ja aiemminkin pärjännyt muun muassa jo lähes 10 vuotta aikaa, kun San Diegossa ollut festareilla sai myöskin hopeamitalin ja näin poispäin. Tietysti eihän me nyt näitä oluita palkintojen takia tehdä, vaan siinä, että erityisen ilahduttavaa on se, että kuluttajat on tuotteen löytänyt ja pysyvästi meillä on paljon vakikäyttäjiä näille tuotteille, jotka tykkää niitä ostaa. Ja tykätään nimenomaan siitä, että meillä on tämmöisiä pitkälinjan tuotteita, joilla on vakiintuneita
kannattajia. X-portteri on tosiaan semmoinen hyvä, vähän vahvempi portteri, hyvin tasapainoisen, pehmeän, täyteläinen, paahtunut, humalointia vähän jälkimaussa tuomassa kuivuutta. Että semmoinen tietty tasapainoisuus makukuvassa, mikä on ehkä meidän oluilla tyypillistä, että haetaan nimenomaan sitä, että eri raaka-aineet, mitä tuotteessa on, niin tuo semmoisen hyvän tasapainoisen kokonaisuuden nimeä. Teillähän pullokoko muuttui tässä, onko tässä nyt vuosi, pari vai mitä tässä on? Joo, puolisentoista vuotta on aikaa. Et tosiaan pitkään toimittiin puolen litran pullolla, sitten siirryttiin tähän 0,3 ihan oikeastaan niin kuin kuluttajien, erityisesti ravintoloiden toivomuksesta. Et pitkään tuli sitä pyyntöä, että olisi hyvä, että olisi tuote pienemmässä pakkauksessa, että on helpompi sitten tutustua. Ja etenkin vahvempien oluiden osalla niin se puolen litran pakkaus monet koki, että se on vähän liian iso jaettavaksi. Ihan se on toki sopiva, mutta jos ei sitä jakaja aina ole. Ja pitkään me tehtiin siinä mietintä- ja selvitystyötä ja päädyttiin vaihtoon. No tietysti aina kun vaihdetaan, niin se herättää sekä riemua että vastustusta ja jonkun verran tuli kritiikkiä siitä, mutta kyllä me luotetaan, että se on tulevaisuudessa etenkin, niin pieni pullo on. Mielellään toki tehtäisiin useamman kokoisia pakkauksia, mutta meidän tuotanto ei taivu tällä hetkellä lasipulloissa kuin yhteen pakettiin. Että nykyään meillä sitten on toki tuotteita löytyy erityisesti marketeista ja myöskin Alkosta, niin löytyy puolen litran tölkissä. Että se on sitten, niin jos puolen litran mitta on se, mitä hakee, niin tölkkivaihtoehto löytyy sitten myös.